Kunnat ja valtio alkavat käyttää vihreää vipuvartta hankinnoissaan. Näin ympäristöministeri Paula Lehtomäki kuvasi kestävän kehityksen mukaista toimintaohjelmaa. Jos yritys mielii mukaan hankintoihin, kannattaa nyt viimeistään alkaa panostaa ympäristönäkökulmaan ja standardeihin. Ensinnäkin sellainen tärkeä asia, mikä ei tässä tule esille, tai se on ehkä teille selvä asia, mutta ainakin tuolla poliittisissa piireissä se nousee aina esille, että kun painotetaan tätä ympäristönäkökulmia ja kriteereitä hankinnoissa, niin miten se sopii yhteen eurooppalaisen kilpailulainsäädännön kanssa. Ja kilpailulainsäädäntö antaa täydet mahdollisuudet myöskin julkisissa hankinnoissa, niin painottaa ympäristökriteeristöjä. Mutta, ja se tuli usein esille näissä pohjoisalustuksissakin, niin jotta tämä voidaan tehdä, niin näillä tarjouspyynnöillä on erittäin suuri merkitys kilpailutuksissa. Ja tämä on tietenkin meille iso haaste, että meidän hankkijat, ne ihmiset, jotka käytännön tasolla tekevät näitä hankintaratkaisuja, osaavat oikealla tavalla sisällyttää nämä vaadittavat ympäristökriteerit jo siihen tarjouspyyntövaiheeseen, jotta sitten tämä kilpailutus toimii myöskin säännösten mukaan. Erilaisille tuotteille, erilaisille palveluille on luotu ja ollaan luomassa kriteeristöjä, että mitä se käytännön tasolla tarkoittaa, että ympäristönäkökulma pitää ottaa huomioon. Mutta se vaihtelee. Se vaihtelee siitä, että riippuen mikä tyyppisestä tuotteesta on kysymys. Jossakin se voi olla vaikka joku torjunta-ainemääriin liittyvä tai hiilijalanjälkeen liittyvä. Siinä on kovasti erilaista, että kymmeniä tätä työtä tehdään myöskin Euroopan unionin tasolla. Ja sen voin kyllä sanoa myöskin omasta näkökulmastani, että valitettavasti näitä ympäristökriteerejä ei ole ihan yksinkertaista luoda. Ne on törmätty erittäin usein siihen, viitaten, että kun ruoasta on puhuttu, nyt mä puhun ruoasta, että kun elintarvikkeille esimerkiksi luodaan ympäristömerkkejä tai ilmastomerkkiä, niin ei pääse yli eikä ympäri siitä, että joskus ilmaston kannalta hyvä tuote voi olla, että sillä on muita aika haitallisiakin ympäristövaikutuksia, aika vesistövaikutuksia. Mutta että kyllä siihen kannattaa varustautua, että samalla niin tuotteiden kuin palveluidenkin hankinnassa, niin näitä kriteeristöjä ajetaan sisälle. Ja esimerkiksi palvelupuolella kun me lanseerasimme tätä julkisuuteen tätä periaatepäätöstä, niin keskustelua esimerkiksi sellaisesta esimerkistä, että saatetaan kiinnittää huomiota siihen, että mistä asti palvelun tarjoaja sitten tulee suorittamaan sen palvelun. Että liikkumisen hiilijalanjälki voi olla esimerkiksi yksi kriteeri, joka siinä sitten tulee. Mutta tarjouspyynnöt pitää osata laatia hyvin, että sitten kilpailutus toimii. Rakentaminen laahaa perässä tuotekehityspanostuksissa, jotka rakentamisalalla ovat vain prosentin kymmenysten luokkaa. No sitten rakentamispuolella on ihan sama asia, että osittain on tapahtunut ajattelutavan muutosta, mutta niin kuin tässä tuli esille, niin meillä on rakentamisenergiatehokkuusmääräykset ensi vuonna tiukkenevat, ja tiukkenevat sitten ensi vuosikymmenellä siitä eteenkin päin. Eli sillä lailla ihan suoraan lainsäädännön kautta, asetusten kautta, pakotetaan myöskin siihen, että energiatehokkuuden on parannuttava. No kannustinpuolta yritetään tässä luoda voimakkaasti myös sitä kautta, että on luotu järjestelmässä tuolla TEMissä, TEM-vetoisesti toimii, että tehdään energiatehokkuuskatselmuksia ja energiatehokkuussopimuksia. Ja ideaali tilanne olisi tietenkin sellainen, että me saisimme asuntokauppaan energiatehokkuustodistuksesta sellaisen välineen, että kun sunnuntaina mennään katselemaan, että uusi kämpä pitäisi ostaa, niin ostajalla olisi heti mielessään, että sen lisäksi, että katsotaan vähän taloyhtiön tietoja ja onko putkiremontit tehty, niin mikä on tämän asunnon energiatehokkuusarvot. Että se tulisi myöskin markkinalähtöisesti etenisi ja antaisi sillä tavalla tämän säädöspuolen lisäksi niin markkinavetoista kannustinta todella katsoa paitsi uutta rakennuskantaa, niin myös olemassa olevaa rakennuskantaa, että energiatehokkuus paranee.